братья, товарищи, нас всех учеников и последователей Ленина воодушевляет сознание того. Hän tapasi Leninin Helsingissä kuukautta ennen Venäjän vallankumous. Lenin oli täällä silloin piilossa tavallaan, ja se teki syvän vaikutuksen tämä tapaaminen Kuusiseen, ja hän ryhtyi siinä vaiheessa kannattamaan bolsevikkeja. Täkäläisen työväenliikkeen johtajasta tuli neuvostopolitiikan vaikutusvaltaisin ulkomaalainen. Leninin jälkeen Otto Ville Kuusinen oli paras teoreetikko, mitä löytyi, ja hän oli hyödyksi Stalinille, huomattavasti enemmän hyödyksi kuin haitaksi. Haitaksi ei ollenkaan, koska Otto Ville ei kaipaillut mitään johtajatehtäviä. Missä määrin kansalaissodan jälkeen Neuvostoliittoon jääneet suomalaiset emigrantit, erityisesti tietysti Otto Ville Kuusinen, ovat vaikuttaneet Neuvostoliiton Suomen politiikkaan, olleet siis sen arkkitehtejä? Niin, Kuusinen oli nyt aivan korkean tason arkkitehti, ennen kaikkea juuri aatteelliselta, ideologiselta kannalta. Hän kyllä muodollisesti ja osaksi asiallisestikin oli nimitetty Kominternin sihteeriksi jo vuodesta 1921 alkaen, ja siinä hän toimi Kominternin lopettamiseen saakka vuoteen 1943 saakka. Mutta siis yli 20 vuotta, mutta samanaikaisesti hän työskenteli Neuvostoliiton kommunistien puoleen, siis NKP:n ideologina ja teoreetikkona, mutta myöskin taktikkona. Hyvin kuvaava, tiedän monia tapauksia, jolloin Stalin esimerkiksi Stalin valtakaudella ja jo sitä ennen Stalinia, niin Leninkin käytti hänen kansainvälistä asiantuntemustaan myöskin Neuvostoliiton taktillisten asioiden järjestämisessä ja kannan ottamisessa. Mutta yksi kaikkein merkittävimmistä Neuvostoliittoa koskevista, mutta koko maailman kommunismia koskevista aloitteista on niin sanottu kansanrintama-aloite. Ja se on Kuusisen keksintö Stalinin valtakaudella 1935. Oikeastaan 1935 alkupuolella hän alkoi tätä kehitellä, ja sitten 1935 kesällä oli Kominternin kongressi, missä tämä sitten esitettiin Kominternin toimeenpanojen komitean esityksestä ja hyväksyttiin yksimielisesti, niin kuin tavallisesti tällaiset päätökset tehtiin. Ja se meni siis Kominternin tiliin. Monia muita pienemmissä asemissa olevia henkilöitä sotilaallisella linjalla, aina kenraalin vakanssiin saakka muutamat suomalaiset koosivat, mutta niitä on tavallaan hyvin paljon, varsinkin Karjalassa. Neuvostokarjalahan oli itse asiassa niin suurelta osalta suomalaisten miehittämä, aina Karjalan hallituksen jäsenistä, niin ainakin puolet, jopa enempikin kuin puolet, oli suomalaisia, ja toinen puoli oli sitten venäläisiä ja karjalaisia. Voitteko mainita jonkin yksityiskohdan, jossa joku näistä suomalaisista on Neuvostoliiton Suomen politiikkaan vaikuttanut? Suomen politiikkaan ei vaikuttanut muuta kuin Kuusinen. Mutta Kuusisen vaikutus Suomen politiikkaankin oli lähinnä teoreettisluontoista. Siis sen tapaista, että millä tavalla Neuvostoliiton, jos esimerkiksi Kuusilta kysyttiin, niin kuin Stalin monta kertaa tiedusteli, että millä tavalla siihen Suomeen nyt pitäisi hänen käsityksensä mukaan suhtautua, niin tämmöisessä asiassa Kuusinen tietysti antoi niitä neuvoja ja tietoja, joita hän oli oman puolueensa, Suomen kommunistien puolueen välityksellä saanut. Ja tässä esimerkiksi nyt tämä kysymys kulminoituu sellaiseen seikkaan, että aina viime aikoihin saakka on esimerkiksi väitetty, että, ja oletettu, että Suomen kommunistisen puolueen taholta ja lähinnä luultavasti Kuusisen suulla annettiin
Neuvostoliiton hallitukselle semmoisia tietoja talvisodan aattopäivinä, että Suomen kommunistien puolueen vaikutus on tavattoman suuri ja että sinne tarvitse mitään muuta kuin marssia, niin siellä nousee kapina, siellä tulee suurlakko ja siellä tulee kapina ja puna-armeija saa melkein viekaniskutta marssia Helsinkiin saakka. Tämä on aivan väärä olettamus. Kuusien ei tämmöistä ole voinut antaa, sillä Kuusisella oli toisenlainen käsitys Suomesta, kun sen tiesi vallan hyvin, että ei SKP niissä oloissa minkäänlaista kapinaa kyennyt tekemään. Jotenka tämä olettamus on väärä ja se asenne, minkä Stalin otti silloin talvisodan aattona, niin hän otti sen aivan muiden neuvojen mukaan ja esimerkiksi Leino, Hertta Kuusisen mies, tämä mahtava sisäministeri Jyrki Kaarlo Leino, kertoikin minulle, että se oli Zdanov, joka oli Leningradin keisari siinä aikana, silloin 30-luvulla Kirovin kuoleman jälkeen, hän tuli tai Kirovin murhan jälkeen, Kirova murhattiin 34, ja hän oli lähin mies Stalinista, ja niin hän oli niin mahtava asema, että hän todella uskalsi ja kykeni Stalinillekin neuvoja antamaan. Ja Leinon käsityksen mukaan Zdanov oli se mies, joka oli aloitteen tekijä talvisotaan. Minä oletan, että Kuusinen oikeastaan siitä huolimatta, että eräällä taholla varsinkin meilläkin eräitä oikeistopolitiikkoja, jotka näkevät Kuusiossa sellaisen punaisen vaatteen, joka omaa synnyinmaatansa kohtaan ei mitään muuta ajatellut kuin konnuksia. Se on väärin. Kuusisella oli hyvin lämpimät ja tunteet Suomea kohtaan ja varmasti ei mitään muuta niin hartaasti toivonut kuin sitä, että Suomessa olisi kommunistinen komento päässyt vallalle ja että hän ehdottomasti olisi pyrkinyt presidentiksi ja pääministeriksi. Hän olisi tyytynyt vallan hyvin jonkin pienempäänkin virkaan, lähinnä juuri taustavoimaksi ja harmaaksi eminenssiksi, joka olisi kaikkia johtanut. Muun muassa vuonna 18, silloin kun kansanvaltuuskunta perustettiin, niin Kuusinen oli voimamies silloinkin, mutta ei hän pyrkinyt pääministeriksi eikä mikään näkyväksi mieheksi ja antoi Kullervo Mannerin ja näiden muiden näytellä semmoista näkyvää voimamieshahmoa. Suomen kansalaiset, saksalainen fasismi toiseille nelän ja uuden mielettömän sodan Neuvostoliittoa vastaan. Nouskaa taisteluun saksalaista fasismia ja sen palkkarenkeä Rytiä ja Mannerheimia vastaan, jotka ovat todellisia syyllisiä Suomen kansan kärsimyksiin. Edellä mainitun komppanian vapaaehtoinen ja yksimielinen siirtyminen punaisen armeijan puolelle vielä kerran vahvistaa sen tosiasian, että Suomen kansa ei halua sotaa Neuvostomaan kansia vastaan. Tuo komppania on myöskin näyttänyt kaikille muille Suomen armeijan sotilaille tien sodan lopettamiseksi, rauhan palauttamiseksi. Taistelkoon saksalaiset ja heidän harvalukuinen suomalainen käsivijoukonsa yksinään punaista armeijaa vastaan. Suomalaiset naiset, Hitler, Rysi ja Mannerheim ovat ajaneet teidän poikanne, miehenne ja veljenne uuteen järjestämään fasistien tappion päättyvään sotaan neuvostokansaa vastaan. Vaatikaa tyytymättä rauhaa Neuvosto-Venäjän kanssa.